Tervetuloa takaisin kanavalle. Tässä jaksossa jatketaan pakkotoiston Q&A-kysymysten läpikäymistä. Luvassa siis asiaa muun muassa siitä, mitä tekijöitä kannattaa huomioida silloin, kun kiristellään kuntoa ensimmäistä kertaa hiukan pidemmälle. Ja sitten myöskin näkemykset Scott Abelin nykyisistä proteiinisuosituksista. Tervetuloa mukaan. Nimimerkki Jets. J.E.Z. kirjoittaa seuraavasti. Erittäin kiinnostavaa videota tullut viime kuukausina. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Kysymys. Top 3 vinkkisi rasvaprosentin hilaamisesta 10% kohti sellaista 7% ensimmäistä kertaa elämässä early intermediate-tason treenaajalle. Mitkä ovat siis ne avainasiat näiden vaikeimpien rasvakilojen tiristelyssä? Oletetaan, että kyseessä on 30 mies takana ja 15-20 viikon tasapainoinen dietti, paino on tippunut suhteellisen tasaisesti ja 0,5 kilon viikkotahtia, nälkä ei ole vielä kummoinen, salitreenejä yksijakoisella joka toinen päivä ja lainkaan aerobiisseja ei ole vielä mukana. Joo, kiitoksia kysymyksestä. Okei, sitten mennään taas taululle. Näin. Ja tässä nyt oikeastaan voidaan alkuun jättää toi viimeinen kohta vielä huomiota, koska meillä on oikeastaan tässä vaan 2 pääpointtia. Ja oikeastaan tämä homma kulminoituu edelleen ja aina tässäkin tapauksessa tähän diettaamisen perusongelmaan, voisiko näin sanoa, tai ainakin 2 perusasiaan, rakenteellisen perusasiaan, jotka pitää kerta kaikkiaan olla lapasessa ennen kuin ruvetaan miettimään mitään muuta. Eli se on yksinkertaisesti se, että toimiiko se dietti, ja sitten toisena, että voiko sitä pitää yllä sitä diettiä. Eli ensimmäisenä toimivuus, mutta niin kuin kysymyksessäkin on tuotu esille, niin siellä on aika lailla elementit kohdilla ainakin noinkin numeroiden valossa, eli paino tippuu kohtuullista tahtia sopivalla tahdilla ja harjoittelu vaikuttaa fiksulta, kaikki on aika hyvin mietitty kohdilleen, on varmasti sitä kautta toteutettavissa. Dietti näin ollen toimii ja miksei toimisi edelleenkin tuosta eteenpäin. Mutta sitten toi kakkoskohta alkaa olemaan tässäkin jälleen kriittisempi, ja se on monessa tapauksessa paljon kriittisempi, koska toimiva dietti on usein aika yksinkertainen suoraviivainen kyllä tehdä, eli paino saadaan tippumaan, kunto saadaan kiristymään. Ei se vaadi oikeasti mitään rakettitiedettä syödä hiukan vähemmän, mutta tämä ylläpidettävyyskohta on sitten sellainen, missä usein nousee seinä pystyyn. Moni sortuu sen painon pudotusvaiheen aikana ajattelemaan asiaa sillä tavalla, että sitten kun se paino on saatu tiputettua, niin sen jälkeen se dietti vaihtuu tai sen jälkeen saa syödä tai sen jälkeen mitä vaan. Ja se on kerta kaikkiaan väärä ajatusmalli. Ja nyt tässä kohtaa jo pitäisi saada vastaus tähän kakkoskohtaan. Eli pystyykö se diettiä, mitä tällä hetkellä noudattamaan lopun elämäänsä. Ja jos vastaus siihen on kieltävä, niin silloin jotain pitää muuttaa. Eli siinä dietin perusrakenteessa on silloin jotain pielessä. Siellä ei ole tarpeeksi vapautta, siellä on liian vähän ruokaa kenties, siellä on vääränlaisia ateriarytmejä, ruokavalintoja, jotka ei ole aidosti mielekkäitä. Eli siinä kohtaa, kun tämä rasvanpolttojakson tavoite on saavutettu, niin se pitäisi pystyä pitämään yllä joko se kunto, mikä on saavutettu, tai sen jälkeen pystyä kontrolloidulla tavalla lähteä jälleen nostamaan sitä painoa. Eli jos meillä on yhtään sellaista ajattelua ilmoilla, että sitten kun se dietti on ohi, niin sanotusti dietti on ohi, eli tämmöinen projektiluontoinen lyhyt aikaväli väliravitsemusratkaisu, niin sen jälkeen vaihdetaan se dietti johonkin toiseen, tai ei olla ollenkaan dietillä. Ja sen jälkeen se johtaa siihen, että menetetty paino tulee yleensä korkojen kanssa takaisin, se tulee nopeasti takaisin. Se aiheuttaa aineenvaihdunnallisia ongelmia, pitkässä juoksussa tekee entistä vaikeammaksi saada kuntoa kiristeltyä, entistä vaikeammaksi saada kuntoa ylläpidettyä, entistä vaikeammaksi saavuttaa niitä tuloksia harjoittelulla ja ruokavaliolla, mitä ollaan hakemassa. Ja sen takia se on jo tässä vaiheessa kriittisen tärkeää hoitaa tämä yhtälö tasapainoon, etenkin tuon kakkoskohdan suhteen. Ja sen jälkeen, kun meillä on toimivuus ja ylläpidettävyys tasapainossa, niin homma on selkeästi voiton puolella. Mutta 3 kysyttiin, ja vaikka nämä 2 ensimmäistä onkin ne perustavanlaatuiset ihan ehdottomat kulmakivet, niin 3:nneksi mä laitoin sitten realismin. Onko se tavoite siltä painon pudotusrasvan polttojaksolta realistinen? Tässä kohtaa ehkä tulee sitten myöskin
mukaan peliin tämä yksilöinen tilanne, eli se, että aikaisemmin ei ole kiristelty yhtä pitkälle. Eli seilataan vähän niin kuin tuntemattomilla vesillä siinä ensimmäistä kertaa, ei tiedetä mitä on luvassa. Ja lähinnä se, ettei tiedetä, että missä kohtaa kroppa alkaa lyömään liinoja kiinni, missä kohtaa tulee setpointti vastaan. Eli siellä pitää edetä vähän tunnustellen ensinnäkin ja sitten myöskin pitää mieleen se, että kaikilla, että se setpointti nyt kerta kaikkiaan on yksilöllinen asia. Toiset pärjää sanotaan jossain 7%, mitä se tarkoittaakin, millä se mitataankin rasvoissa. Toiset joutuu pitämään kunnon 11% tällä samalla asteikolla. Mä en tykkää näistä asteikoista tai mistä rasvaprosenttijutuista hirveästi, koska ne on niin aina mittausvälinekohtaisia juttuja, ettei ole niin tämä universaali sovellettavuutta hirveästi. Mutta siinä tunnustaa se, että haetaan vähän sit niitä oman kropan rajoja. Eli pitää edetä maltilla, pitää edetä rauhassa, pitää lukea kehonpalautta, ei pelkkää painoa kattoa. Ei pelkästään mennä mittarilentona eteenpäin, vaan pitää kuulostella energiatasoja, nälkää, unenlaatua, palautumista, ihan ajattelua. Monesti se viettirasitus alkaa vaan vaikuttaa psyykkeeseen ensimmäisenä, että alkaa pyöriä negatiivinen narratiivi päässä koko ajan. Se voi olla merkkinä siitä, että nyt aletaan vähän liian kuivassa kunnossa, liian nopealla tahdilla edetään jne. Joo, ikä nyt sinänsä ei, 30-vuotias kroppa nyt on ihan vielä priima kunnossa kiristelyprojekteihin, että ei pitäisi vaikuttaa kovin paljon. Että. Ja myöskin treeni-ikä alkaa olemaan sen verran, että se on lihasta sen verran pohjalla, että kireä luukki on noin niin kuin korteissa sen hakeminen. Mutta täytyy mennä katsoa vähän, mitä kroppa antaa ulos itsestä ja mennä pitäen aina ton kakkosen ennen kaikkea mielessä, koska jos vedetään liian kireeksi, se kroppa vedetään se setpointi alle, vedetään mittarilentona kehon palautteesta välittämättä, niin sen jälkeen sieltä dietiltä ulos tuo tai niiden tulosten ylläpitäminen, niin se ei tule onnistumaan, silloin se ei ole ylläpidettävä, silloin systeemiä pitää muuttaa. Nimimerkki Tompo ihmettelee. Mitä mieltä? Pystyykö cycle dietin ja intermittent fastingin yhdistämään? Eli käytännössä viikon söisi IF-tyyli ja viikonloppuna sitten noin 24 tunnin tankkaus. Voisiko tuollainen mielestäsi toimia? Kiitos kysymyksestä. Mä ehkä kääntäisin sen ympäri ja kysyisin, että miksi ei se voisi toimia. Eli mä en tuossa näe mitään sellaista lähtökohtaista syytä, mikä sulkisi pois sen toimivuuden. Mutta siinä mennään sitten taas takaisin tuohon edellisen kysymyksen teemoille, eli pitäisi ajaa se läpi tuosta samasta kysymyspatterista se systeemi, että onko se ylläpidettävä pitkän päälle, toimiiko. No se, kyllä se saadaan toimimaan, siis kaikki dietit saadaan aina toimimaan, se on se helppo vaihe. Se, että saadaan ne ylläpidettäväksi, saadaanko ne oikeasti istuvaksi siihen yksilön mieltymyksiin elämäntyyliin. Se on se haastavin vaihe. Miksei se toimisi? Ainoa siinä on ehkä se, mikä mun tulee mieleen, että kun cycle dietilla on se vuorokauden peruskalorimäärä on jo hyvin vähäinen, niin onko se riittävä silloin ollakseen tyydyttävä siinä lyhyessä syöntiikkunassa se vajaa 2000 kaloria, mitä sieltä se tuleekin sulle syötäväksi, eli onko se riittävä, että pystyy olemaan koko päivän sitten syömättä, onko se riittävän täyttävä se iltaateria siinä. Jos se on, niin silloin miksei se antaa mennä vaan. Toki pitää mielessä, että paastoaminen ei ole useinkaan optimaalinen sitten lihasmassan kasvatuksen tai voimatasojen kasvattamiseen, näin se vaan tahtoo olla, mutta se ei myöskään ole täysin katastrofi niitä ajatellen, eli jos se on oikeasti mielekäs ylläpidettävä systeemi, niin silloin se on luultavasti hyvä systeemi juuri sinulle. Sitten nimimerkki Galan kysyy, miten kannattaisi tehdä dietin jälkeen niin sanottu palauttelutreeniä ja kaloreiden osalta ennen seuraavaa kehityskautta? Itsellä pitkä dietti takana, yli 20 viikkoa ja keho ja pääkoppa alkaa olemaan väsynyt. Treenaan 3+1 jakosella viikkoon ja lisäkulutuksena tulee pari metabolista treenin päälle sekä yksi uinti. No, ihan aluksi nostetaan kissa pöydälle ja kysytään ne ratkaisevat kysymykset, eli toi kakkonen oikeastaan tässä tapauksessa. Jos siellä tosiaan alkaa olemaan kroppa ja pää väsynyt, niin silloin varmaan ollaan tultu tietyllä tapaa
kääntöpisteeseen ainakin. Toivotaan, että se on kääntöpiste eikä päätepiste. Joo, eli tässä kohtaa ehkä on riskinä nyt se, että se 20-viikkoinen dieetti on nyt sitten ollut liian raskas. Se on ollut liian projektiluontoinen. Se on ollut liikaa tähdätty siihen jonkun lopputuloksen saavuttamiseen. Oletan nyt, että kyseessä ei ole kisadietti, jolloin se nyt olisi jotenkin järkevä korjaan. Se pitäisi myös kisadietillä olla kyllä jotenkin synkassa tämän ajatuksen kanssa. Eli sieltäkin se ulostulo pitää olla jollain tavalla kontrolloitavissa. Eli yleisesti jotain kuulostaa siltä, että se 20 viikon pätkä on ollut tarpeettoman rankka. Nyt täytyisi olla tarkkana sen kanssa, että pystyttäisiin tulemaan ulos siltä jaksolta ja jotenkin rakentaen sen päättyneen jakson päälle ilman, että se homma ei leviä käsiin. Eli siellä pitäisi säilyttää se perusrakenne, joka toivon mukaan on pohjimmiltaan ylläpidettävä, pitäisi sen pohjalla rakentaa. Jos ei ole, niin sitten pitää viimeistään tässä kohtaa miettiä kuntoon, mikä on semmoinen diettirakenne, mitä pystyy noudattamaan loppuelämänsä, ja sen puitteissa ruveta tulemaan ulos sieltä lisäämään ruokia pikkuhiljaa maltilla. Salitreenin määrä vaikuttaa kohtuulliselta, mutta siinä päälle tulee pari metabolista, ilmeisesti jotain hiit- tai metabolista kuntopiiriä, yksi uinti. No ei sekään nyt ihan tuossa vielä on mahdoton paikka, mutta luultavasti tässä kohtaa niitä kannattaa kartioida pois ainakin metabolisia treenejä jo, jos niitä on jatkettu varsinkin jo 20 viikon ajan. Eli metabolinen treeni tulisi olla aina vähän semmoinen kausiluonteinen, että vedetään hetki tiukkaa ja sen jälkeen annetaan aikaa palautua taas sinne seuraavaan jaksoon. Eli metaboliset vähemmälle ensin tai kokonaan pois ja sen jälkeen ruokaa maltilla lisää. Mahdollisesti säätöä siihen dietin perusrakenteeseen, ettei se homma, jotta se homma olisi pitkäkestosta, miettiä se kuntoon tässä kohtaa ja pikkuhiljaa antaa kropalle päälle aikaa palautua. Ja tietysti huomioon se, että onko se nykyinen kunto, jos se on jo, onko se ollut vaan, että dietti on ollut liian pitkä, liian rankka, vai onko kunto vedetty liian pitkälle. Eli molemmat pitäisi huomioida tässä palauttelussa. Ja sitten viimeiseksi nimimerkki J.com rakentaa vähän wannabe-athletin kysymyksen pohjalta ja tuumailee seuraavasti, että mitä mieltä olet Abelin nykylinjauksesta mahdollisimman vähän proteiinia? Kiitos kiperästä kysymyksestä, joo. Esittämällä tällaisia väitteitä proteiinista ottaa itselleen kyllä melkoisen todistustaakan, jota hän ei tällä hetkellä ole pystynyt vielä kantamaan kovinkaan uskottavasti. Ja katsotaan, mitä aika näyttää sitten, onkohan taas oikeassa tässä asiassa, mutta vastusharjoittelututkimukset aika kautta linjan asettaa optimaalisen proteiinisaannin sinne 1,5-2 grams per painokilo siihen haarukkaan. Ja nämähän on tahtonut viime vuosina olla pikemminkin nousemaan päin, nämä proteiinisuositukset ei laskemaan päin. Ja yleisten suositusten proteiinisaanti on tällä hetkellä muistaakseni 10-20% energiasta ja se nousee, mitä vanhemmasta henkilöstä puhutaan. Eli varsinkin ikääntyvillä sarkopenia ehkäisemiseksi pitäisi kiinnittää enemmän huomiota proteiinisaantiin. Ja tämä on aika lailla paras tällä hetkellä vallitseva tieto ja virallinen näkemys asiasta. No, tietysti sitten voisi ehkä miettiä, että minkä takia Abel sitten on lähtenyt tämmöiselle linjalle. Eli nähdäkseni tämä kulminoituu siihen, että Abelilla tällä hetkellä on ruokavaliossa kaksi sellaista reunaehtoa, jotka asettaa raamit hänen näille suosituksille. Ja ensimmäinen niistä on se sama, mikä hän nyt on ollut jo vuosien ajan, on se täydellinen lisäravinteettomuus, eli negatiivinen puolueellisuus lisäravintonsa kohtaan, joka sekin on perusteeton. Näin se vaan on. Ja koska meillä on tietty joukko lisäravinteita, joista on kiistatta hyötyä, niin niistä on apua tietyissä tilanteissa tai suurimmalle osalle. Nimetään nyt vaikka B12-vitamiini vegaaneille, kreatiini vastusharjoitteluun, D-vitamiini näillä leveysasteilla. Eli hänellä nyt on ollut tässä pitkään jo sellainen ilmeisesti omista henkilökohtaisista syistään
todella paljon kaunaa lisäravinteita kohtaan. Ja sitten hän nyt on pitkään jo ollut siirtymässä kohti tätä vegaanista syömistä, mutta nyt sitten on viime aikoina siirtynyt kokonaan sinne sen piiriin, niin se on sitten nykyään se toinen reunaehto. Ja kun nämä kaksi lyödään yhteen, niin silloin mun nähdäkseni väistämätön lopputulos on se, että ruokavalio on hyvin vähän proteiinia. Näkisiä proteiini, mitä sieltä tulee, on sit käytännössä ainoastaan sekaaterioita, että siellä on papuja, palkokasvia yhdistettynä viljatuotteisiin, saadaan sieltä se vähän täydellinen proteiini, mitä niistä pelkästään on saatavilla. Toki niistä nyt jonkun verran tulee, mutta puhutaan sellaisista määristä, jolla ei enää sitten edes tuollainen mun mielestä kunto tai terveysperusteinen vastusharjoittelu ei ole optimaalista sitä ajatellen, saati sitten mikään tavoitteellisempi toiminta kehorakennuksessa puhumattakaan. Esimerkiksi jos mennään katsomaan vaikka miten Antti Ala-Laurinaho rakentaa diettiinsä, niin siellä kyllä käytetään aika surutta sitten lisäravinteita, että saadaan se proteiinimäärä täyteen, joka tarvitaan tutkimustenkin tiedon perusteella siihen, että saadaan rakennettua mahdollisimman lihaksikas fysiikka. Ja mähän nyt en ole itse ainakaan huomannut, että Abel olisi väittänytkään, että nämä proteiinisuositukset olisivat niin kuin suunnattu vastusharjoitteluun tai kehorakennukseen, vaan hänellä on tässä ollut täysin terveysperusteiset nämä argumentit, jotka ikävä kyllä nekään eivät kanna oikeasti, koska mitään sellaista vakuuttavaa näyttöä tästä vähäproteiinisen dietin paremmasta terveysvaikutuksesta ei ole. Meillä on hirveästi korrelaationäyttöä siitä, kuten vegaaniruokavaliosta ylipäätään, mutta mitään kausaalista se on vähän mahdoton löytää. Minkä takia myöskään viralliset suositukset ei tälle linjalle ole lähtenyt, koska sille ei kerta kaikkiaan ole perusteita. Tietenkin sitten tässä kohtaa on myös sanottava, että monet suositukset proteiinimäärä suhteen on aivan liian korkeat. Ei kukaan melkein tarvitse mitään 3 grammaa, se voidaan sanoa per painokilo. Ja moni syö sitä ihan tarpeettoman paljon kyllä. Niin se on luultavasti hyödyllisempää siinä kohtaa olisi vaihtaa sitä proteiinia esimerkiksi hiilihydraattiin, niin toimisi kaikille tämän paljon paremmin ja tulisi halvemmaksi ja olisi varmaan terveellisempikin ruokavalio jo tietyllä tapaa. Ja kaikki ääripäät aina kannattaa olla vähän skeptinen, kun rupeaa tulemaan todella alhaisia tai todella korkeita suosituksia, niin silloin jotain on yleensä pielessä. Mutta kiitoksia vielä kaikille kysymysten lähettäjille. Toivottavasti saitte jotain irti vastauksista. Ja laittakaa jatkossakin lisää kysymyksiä tulemaan joko pakkotoistolle tai Instagramiin tai sitten Facebookiin. Ja palataan ensi viikolla taas asiaan muiden aiheiden merkeissä. Kiitos kuulemiin.